De oudspeler van Ajax. Hier lag hij, tweede helft. Moemela. Tweede helft is 25 seconden onderweg. Vrije aanval van de Finnen. Voorzet van Rilachti. Daar staat Liedmanen. En wat doet Liedmanen? Prachtig doelpunt van de oud-Ajaxiet. In zijn 95ste interland maakt hij zijn 25ste goal voor Finland. En wat voor een prachtig jubileumdoelpunt van Jari Liedmanen. Nog wat gebrek aan concentratie zo. Johansson pääsee yksin pallon kanssa aivan kohti maalivahtia ja ampuu pallon maaliin! Maali tulee! Sinne se menee, pallo on maalissa! Suomi tasoittaa pelin 3-3. Sieltähän se tuli se juoksupallo. Hän riisuu paidan pois päätään. Uskomaton ilta! Uskomaton maali Tsekkiä vastaan! Ai, mutta ei tule maalia! Tsek torjuu loistavasti Seppi Kuutsin puskun. Sen olisi pitänyt mennä maaliin. Ei tule parempaa paikkaa ja tsekkiläinen pääsee yksin ja ampuu pallon maaliin. Eihän se sinne saa mennä, mutta se menee. Siellä se on. Voi miten ikävästi tämä meni tämä peli. Tsekki tekee 4. maalin. Tsekin Sami Hyypiä sanat ovat vähissä eikä niitä oikein meinaa tästä tulla, mutta jollain tavallahan tämä peli on käytävä kuitenkin läpi ja siihen sä pystyt tekemään sen aina tuon analyysin. Mitä joukkoja miettii ulkopuolella, kun tällaisen pienen jälkeen, kun tappiossa tulee kuitenkin tuloksia? No kyllähän kaikki on tietysti alamaissa. Et ei siellä paljon kukaan mitään puhunut. Ei tietysti mikään hyvä mieliala tällä pelin jälkeen. Tultiin kuitenkin 3-3 hyvin ja oli paikka tehdä 4-3kin siinä lopussa seuraavasti hyökkäyksessä teki maalin. Ei se hirveän hyvä. Joskus olisi kiva lähteä kentältä niinku hyvin mielin tällaisissa kovissa peleissä. Sano se. Sä varmaan itsekin ajattelit, että olitte valmis melkein tuulettamaan sitä Suomen 4. maalia ja Tsekki puskee pallon maaliin. Siinä se ei mennyt. Kuinka sitten tuli omaan päästä yhtäkkiä 10 sekuntia ja se oli meidän verkko? No joo, niille tuli nopea vastahyökkäys ja ne pelasi siihen puolen vaihdon ja se niiden hyökkää ovalasti jätti sen pallon. Ettei se ottanut kanssa haltuun. Ne oli valmiin siinä, että se ottaa haltuun, mutta taas Nikolle siitä. Ja saatoi sen mennä ja se pääsi läpi. Ehkä mun olisi pitänyt tehdä suuntaan. Niin, mä en tiedä oveluutta ja taitoa ja niin kuin sanoin, niin varmaan säkin jo näit sen niin tavallaan silmin, että siirrymme johtoon. Miten Tsek pystyy torjumaan? Haluat ymmärtää, että torjuu sen Kuutsin aivan raivoisan puskun? No en tiedä, että se varmaan se meni ihan sitä päin. Niin, siinä oli sillä kyllä jonkun verran tuuriikin. Tällä pienet yksityiskohdat muuttaa pelin kulkuja ja tänään taas kerran
otti sen näin päin, että ei voitettu, että tuli takkiin. Olisihan se ollut kiva ottaa 4-3 voittoa. Olisi ollut tosi kiva. Voisi sanoa melkein, että Onnetar käänsi leveän ahterinsa meille tosiaan ihan karmealla tavalla. Merkittiinkö se toinen maali sinulle siitä kulmapotkuun puskusta vai ottiko se Aki vielä? Eiköhän se Akille merkitty sen. Että ei sillä ole mitään väliä kuka ne maalit tekee, että kun menee maaliin.